maailma. Viimeisen kitusten pöytään. Sun vahvuutta on kyllä, vaikka niitä olen nähnytkään. Mennä kuulesta Suomiin vaaliohjelma. Sananvapaudella perusteen kysymyksessä. Tavoitteena suor Suomen unelma. Kun aiemmin lyödään ihmisyyttä. Kostuulta äidemaista himaan. Tärkeitä asioita nytkin pohtimaan. Mutta miten ulkomaalaiset kuuluu hämistää. Aamun tilanteessa puolue johto selvittää. Näin meidän vastissoille. Eikä koko puolue vaan rasistisuute. Pelkkää median ajojahtia. Pitää joka kansan edustajaa vahtia. Suomalaisuus on passissa, Suomalaisuus on passissa, Suomalaisuus on passissa, Suomalaisuus on passissa.